Kun vuosikausia tekee samalla tapaa näitä asioita, painaa yhtä nappia ja yhtäkkiä tulee tämmöinen vehje kaikkien vuosien 100 podcastin jälkeen, niin mä en muista painaa tuolta ja sitten täältä. Västi aika pitkälle tässä, mutta... Ei se mitään. Enkä tarkistanut siltikään numeroa vielä. Pakotuspodcast 112, sovitaan niin, tai 13. Juho Murtonen, viimeksi puhuttiin reenaamista, nyt me puhutaan naturaalin dietistä. Ja... Koska tässä käytiin aika pitkään, niin tämä menee aika helposti varmaan tämä alkupää, että mitä perusteita dietissä pitää ottaa huomioon, varsinkin nyt yksilön vaihteluiden osalta, mutta noin pääpiirteittäin on monta tapaa dietata. Ketoosi, mitä sä oot siitä mieltä? En, siis joissain tilanteissa voi toimia, mutta jos on urheilija ja haluaa maksimoida lihasmassan kehityksen tai säilymisen tai... suorituskyvyn, niin ehdottomasti sitä hiilaria tarvitaan, oli sitten offilla tai dietillä. Se on mahdotonta säilyttää hyvää suorituskykyä ja olla syömättä hiilaria. Joo, ja nyt kun tämmöinen tavallinen diettää, niin aina olisi hyvä, että olisi valmentaja. Mutta kun kaikilla ei ole mahdollisuutta, niin nyt kuitenkin me puhutaan reenaamista tyypeistä, jotka on lihasmassa, kehorakentavista tyypeistä. Ei nyt peruslaihduttamista, nyt ei siitä puhuta. Eli meidän skenaariossa pitää säilyttää lihasmassa, niin jos nyt se pitää pääpiirteittäin valita, että miten te toteuttaa dietin, niin mitä muuta on nyt, kun on poissuljettu, että ketoosi nyt ei kuitenkaan ole niin hyvä idea. Niin ei välttämättä, joo. Pituus määritetäänkö se vain ainoastaan rasvan määrän tai jonkun muun asian suhteen? Rasvamassan määrän ja sitten painonpudotusvauhti, niin se kertoo sen pituuden. Kertooko mitään se yksilön vaihtelut siitä, että joku on tosi kyvykäs saamaan aikaan asioita, silloin vähemmän duuneja, silloin enemmän aikaa käyttää siihen reenaamiseen. Voidaanko me pituuskin määrittää ihan yksilötasolla, että vaikka olisi yhtä lihava tyyppi, niin toisella on enemmän aikaa reenata, toisella on enemmän töitä. Kyllä silläkin voi olla vaikutusta. Jos on niin kuin paljon muita niin kuin velvollisuuksia, ja täytyy käyttää energiaa paljon muihinkin asioihin, niin todennäköisesti se dietin pituus kautta painonpudotusvauhti niin on hitaampi, koska se ei ehkä pysty niin kuin laittaa eforttia siihen hommaan niin paljon kuin se toinen. Eli voi tuommoisessa tilanteessa niin mä todennäköisesti niin kuin suunnittelisin sen dietin vähän pidemmäksi ja laittaisin sen painonpudotusvauhdin hitaammaksi, jotta sillä olisi vähän enemmän energiaa käytettävissä myös kaikkiin muihin askareisiin. Painonpudotusvauhti. Mikä on sopiva vauhti tiputtaa painoa? Meillähän heilahtaa dietin alussa nesteet ensimmäisenä ja painoa tippuu rutkasti alussa. Niin mikä on sun opiskeluiden ja käytännön kokemusten ja useiden valmennettavien kautta opittujen asioiden tulema? Että mikä on sun mielestä optimaalinen nopeus painon tippumissa rasvaosalta? Kyllä, sitä ei aina voi ihan määrittää, että mitä se kaikki on, mutta se olisi toivottavaa, että se on suurimmaksi osaksi rasvaa. Oletetaan nyt, että treeniasiat ja kaikki muut jutut on kunnossa. Mutta niin kuin lähtökohtaisesti dietin alussa, kun sitä rasvamassaa on enemmän, niin se on vähän turvallisempaa pitää se vauhti korkeampana. Eli se voi olla jopa niin kuin prosenttia viikossa. Eli jos mä oon 100-kiloinen, niin prosentti viikossa pois, niin se on kilo. Joo. Eli siinä on aika iso ero, että painatko 50 kiloa vai 100 kiloa, kuinka paljon se, että kun sanotaan, että 0,5 kiloa viikossa on hyvä, niin se toiselle se on prosenttia ja toiselle se on 0,5 prosenttia. Niin se prosentti on ehkä semmoinen helpompi käsittää tässä kohtaa. Ja mitä pidemmälle se dietti menee ja mitä pienemmäksi se rasvaprosentti menee, niin sen hitaampi ja rauhallisempi se tahdin pitäisi olla, että se lihasmassa säilyisi tai jopa kehittyisi. Niin keskimäärin mä sanoisin 0,3–0,8% viikossa on semmoinen aika normaali, mitä mä itse käytän. No mitkä on meidän mittarit siihen, että me tiedetään, että rasva palaa, eikä lihasmassa tai pelkät nesteet heitä. Nesteet, jos me viikko mennään, niin varmaan on pahimmat. Koska hiilari lähtee kropasta pois, sitä rajoitetaan pikkasen, niin myös glykogeenit määrät ja nesteen kertyminen on vähemmän lihasmassassa.
lihaksessa sitä nestettä vähemmän, ihon alla ja lihaksen välissä sitä, että tota, niin mistä me tiedetään niin kuin tarkalleen, milloin me voidaan alkaa laskemaan ylipäätänsä keskiarvoja. Et vain ensimmäinen viikko on minä nähdään päin helvettiin, joka tapauksessa se on yhtä juhlaa, kun rajassa tippuu paino. Joillakin, ja siis mä oon huomannut, että siinä on kyllä niin kuin vaikutusta, ja, tai siis eroja ylipäänsä. Et joillakin voi olla, että se lähtee ekasta viikosta asti, niin se on sen 0,5% eikä mitään muutoksia. No, esimerkiksi ei mullakaan, kun mä oon nyt ollut tämmöisellä välidietillä, niin ei, mulla se lähti puoli kiloa, ja sitten se on lähtenyt joka viikko 7 viikon ajan puoli kiloa. Ei mitään, niin kuin, eli se vaikuttaa tosi paljon, että kuinka suuri se muutos on siitä normaalista siihen diettiin. Joillakin voi lähteä 2 kiloa ekalla viikolla, mutta niin. Keskimäärin mun kokemusten mukaan, ainakin miten mä oon noilla tyypeillä toteuttanut diettiä, niin se on kohtuullisen tasasta, että semmoista ihan hirveätä niin kuin nestemuutosta ei ole siinä. Siinä ei varmasti hirveästi hiilareita tiputeta alussa. Että no se sekin on varmaan merkittävästi, sokeri on siellä, että kyllä, se ei pääse. Niin kuin, kyllä, se, silläkin on varmasti vaikutus, että sitä on oikeasti sitä hiilaria siellä myös dietillä. Toki jos kaiken jättää pois, niin varmasti se tippuu monta kiloa se paino. Miten se hiilari hyödyt nyt, kun ketoosi ei ole kehorakennuksen kaveri, varsinkaan ei offilla, eikä dietillä, eikä oikein missään muussakaan, että kun me kuitenkin polttoaine on hiilihydraattia ja proteiini on sitten lihasmassaa, niin miten tärkeää sitä olisi ajoittaa oikein? No varsinkin silloin, kun sitä on niin kuin rajoitetusti käytössä. Ja mun mielestä niin kuin rajoitettu määrä on 4 grammaa per painokilo tai vähän alle sen. Vitsi toi kuulostaa paljon, kun mä syön 400 grammaa, niin tuntuu, että mä lihosin. Se riippuu toki paljon syö rasvaa ja paljon syö sitten muina aikoina, niin, mutta sanotaan, jos nyt vaikka olisi 4 grammaa per painokilo, niin mun kohdalla se tarkoittaisi, jos mä painan kyllä vähän yli 100 kiloa, mutta sovitaan, että mä olisin 100 kiloa. Eli se olisi 400 grammaa päivässä. Mä syön tällä hetkellä treenipäivän 500 grammaa päivässä. Ja jos sovitaan, että mä söisin 400, niin sanotaan, mä jakaisin sen suunnilleen niin, että treeniä edeltävällä aterialla mä söisin noin 100, vähän reilu. Sitten treenin aikaan mä vedän semmoisen 80-100 grammaa ja sitten treenin jälkeen vähän reilu 100. Niin siinä tulee niinku jo reilu 300 grammaa päivän hiilareista. Sitten sinne jää ehkä niinku iltapalalle kautta jollekin lounaalle päivälliselle, mikä se onkin, niin sitten jonkun verran hiilari vielä edelleen. Kuinka tärkeänä sä pidät nyt tämmöisen diettajan? On monia eri lähestymistapoja tai mielipiteitä iltahiilarin käytöstä. Osa sanoo, että nukkuu tosi hyvin sen kanssa, ja osa sanoo, että mitä sä yöllä sillä hiilarilla teet mitään. Sitten taas hiilari taas tankkautuu, kun sä lepäät tosi hyvin glykogeeni varastot täyttyy. Onko se iltahiilarin merkitys sun mielestä korkein vai merkityksetön sitten? Se on, mä pidän keskimääräistä aika merkityksellisenä, koska tosi monella, ja myös kaikki niin kuin data viittaa siihen, että kun syöt perunaa pari tuntia ennen nukkumaanmenoa, niin sä nukut tosi hyvin. No niin. Ja tota, jos ei ole ongelmaa sen kanssa, että ei, niin kun nukkuu, vaikka ei se olisi mitään, niin ei siinä sitten mitään, mutta keskimäärin kaikille niin joku iltapuuro tai muutama leipä tai mikä se sitten onkaan, niin vaikuttaa siihen uneen tosi positiivisesti. Ja se uni on aika, niin kun, jos aika, on niin kun kaksi juttua, mitä sen ravitsemuksen pitäisi tukea päivän aikana, niin ensimmäisenä on uni ja sitten sen jälkeen on treeni. Joo. Sen jälkeen sitten, jos jää johonkin muuhun, niin toki se on aina sitten kompromissi, että vähennetkö se illalta tai treeni ympäriltä, että sä jaksat tehdä jotain muuta paremmin. Se on aina dietillä, kun se on rajoitettua, niin se on kompromissi jonkun suhteen. Ja jos näistä jommasta kummasta pitäisi sitten feilaa pikkasen tai feidaa reeni tai uni, niin mieluummin sitten se reeni. No, loppupeleissä se uni on absoluuttisesti se tärkeä. On niinku pohja niinku kaikille, koska jos sä nukun, niin et sä jaksat treenaa tai elämähän on ihan perseestä, jos sä nukun. Joo, ja se on myös hermoston palautuminen. Ja no ihan. Uni on myös yksi parhaimpi diureetti. Se on, uni toimii kaikkea tosi hyvin. No, mut sä kysyit sen, että tota, miten niin kun varmistaa sen, että se olisi niin kun rasvaa pääosin, se niin. Mitä palaisi, eikä lihasmassaa. Niin siihen mun mielestä yksinkertaisesti paras tapa niin on seurata sitä, että se suorituskyky, eli siis vaikka kuinka podais, niin että niinku saisi tehtyä samanlaisia sarjoja samalla painolla yhtä monta toistoa ja pystyisi säilyttämään sen suorituskyvyn ja treenaamaan kovaa. Jos sä pystyt koko dietin ajan vaikka pikkuhiljaa lisäämään painoja tai toistoja tai tekemään paremmalla tekniikalla, mikä se onkaan sitten se, miten sä etenet siellä, niin hyvin todennäköisesti niin ei sun liasmassa ainakaan lähde. Jos tollaan joku ensimmäisen diettinsä vetää, että painot salilla nousee ja et yhtään on rikkonut tekniikkaa, niin
Se on mennyt kyllä niin putkeen kuin mennä voi. Se on mennä haastavaa. Se on, no kyllä, on viime syksyltäkin yksi ensikertalainen, joka teki kyykkyennätykset kisaviikolla. Toi on, toi täytyy sanoa, että jos tuolla joku onnistuu tekemään naturaalina, vittu, että on dietti onnistunut, koska mä oon nähnyt kyllä kehorakentajia ja kilpailijoita, jotka on tosi kovia tekemään, niin ei ne tulokset kyllä nouse. Ei, ja kyllä mitä pidempään... Äijät, niin, joo, kyllä äijät menee maata pitkin lopussa. Kyllä, mitä pidempään on treenannut, niin sen vaikeampaa se on edes niinku pyllän pitää se sama suoritus. Jos sä oot treenannut 10 vuotta, niin sun tekemisen taso voi olla aika hiton korkealla. Niin, ja sit pitäisi suorittaa... Ja sit sä yrittää niin tehdä saman tai paremmin silleen, että sä syöt liian vähän. Niin se on haaste, mutta sen niinku pystyy aika pitkälle todennäköisesti... Niinku etenemään aika normaalisti, mutta kyllä se jossain vaiheessa, kun se rasvaprosentti menee riittävän alas, niin kyllä se vaan rupeaa se tekeminen jossain kohtaa kärsimään, mutta silti pitäisi pyrkiä niin kuin kaiken keinoin, että se ei ainakaan kärsisi liikaa ja tukea sillä ravitsemuksella ja levolla, että se niin kuin jollain tapaa voisi niin kuin olla kehittävä. Ja nyt kun tässä meidän kaikki tyypit sille, jotka nyt ei valmentaa itselleen saa, niin diettailee omineen paineen, niin millä me sitten määritellään nyt tasakaloridietti, kuitenkin siellä on varianssia päivissä. On enemmän tänään töitä, tuplaa vuorot tai lisää ylitöitä, että ei ole reeniä, päivät on töistä vapaata, niin miten meidän pitäisi tasakaloridietillä tasata niitä päiviä, vai mennäänkö me vaan samalla? Koska viikkotasollakin voi olla merkittävä muutos, että jos me mennään samalla, niin sitten se meni jo ohi siitä, mitä ollaan suunnasta, jos meidän yksi viikko onkin alempi kulutuksellinen jostain syystä, tai ylitöitä tulee koko viikko, niin tasakaloridietissä pitäisi elää sen mukaan periaatteessa. Ihminen on siitä vaikea, kun siinä on, se on niin monimutkainen otus, ja siinä on niin paljon muuttujia. Sen takia ihmisiä on vaikea tutkiakin. Eräs tutkija sanoi, että ihmiset on perseestä, koska niissä on niin paljon muuttujia, ja niitä on aivan niin kuin niin kuin tuommoisessakin tilanteessa, niin jos joka ikisen askeleen laskisi ja katsoisi, että montako kerrosta on noussut minkäkin päivän aikana, niin tähän joutuisi niin kuin, okei, mä siirrän torriisin tolle päivälle ja ton tolle päivälle, niin sehän menisi ihan hulluksi. Niin mä en hirveästi pelkää sitä, että jos asettaa silleen, että okei, keskimäärin mun viikot on tämmöisiä, ja tämä energiamäärä on siihen hyvä. Sitten jos tulee yksi viikko, että sun kulutus on joka päivä 200 kaloria enemmän, niin sehän tarkoittaa vain, että sä laidut vähän nopeammin sillä viikolla. Sitä ei tarvitse tasata sillä viikolla. No, jos ei se ole hirveän iso se muutos, niin en mä niin kuin hirveästi lähtisi sitä sotkemaan. Se vaan vaikeuttaa ja stressaa ja aiheuttaa ihan turhaa. Että niin kuin, jos on vähän enemmän nälkä, niin sitten se on ehkä sillä viikolla vähän enemmän nälkä, mutta mitä yksinkertaisempana saa sen pidettyä, niin todennäköisesti sen parempi. Eli tässä voidaan sitten tätä syklitystä, lievää pientä syklitystä myös lepopäivien osalta ottaa niin, että jätetään reeniaikana ja ennen jälkeen palkkarit ja muut pois, niin meillä tulee automaattinen tiputus lepopäiville. Se on kaikista yksinkertaisin. Aika niin kuin simppeliä. Kyllä. Me salinen, että näitä ja asia on sillä selvä. Kyllä. Syöt muuten saman, mitä? Se on kaikista yksinkertaisin malli toteuttaa se. Ja niin kuin mä itse tykkään, ja jotkut valmennettavatkin tykkää, että niitä niin kuin suuri osa hiilareista on esimerkiksi treenipäivillä. Et niin kuin mä sanoin, että jos mä syön 500 grammaa treenipäivänä, niin sitten lepopäivänä mä voin syödä 100 grammaa hiilaria. Ja se on tavallaan niin kuin jopa miellyttävää, että ei tarvii syödä niin kuin lepopäivänä niin paljon, ja sitten sulla saattaisi tulla ehkä vähän nälkä, mutta sä tiedät, että sulla on 5 treenipäivää viikossa, milloin saat syödä 500 grammaa hiilaria, niin se on silleen niin kuin se tukee aika hyvin sitä treenaamista. Ja sitten on tosi helppoa lepopäivänä, kun ei tarvitse syödä niin paljon. Ja onko hiilihydraatilla nyt noin niin kuin reenin kannalta varmaan yhtä varmasti toimivaa kuin kreatiini on tutkittu. Että niin kuin, että polttoaineena hiilihydraatti vähintään, no okei, pitkien reenin aikanakin se on tosi merkittävästi hyötyä. Kortisolin blokkaaminen etenkin, niin, mutta ylipäätänsä niin se hiilarin painottaminen sinne reeniajalle olisi se kyllä kriittinen asia, treenitehojen säilyttämisessä dietin aikana. Kyllä, kyllä se olisi niin kuin ensinnäkin treenitehot ja saa niin kuin verensokeri ylös ja siinä on monia hyötyjä ja sitten myös treenin jälkeen, että niin kuin lihasglykogeenin synteesikin on aika paljon koholla treenin jälkeen, että se on aika hyvä paikka nauttia myös hiilareita. Mites jos siellä on ollut intrajuoma ollut tosi tykki, niin onko ne hiilihydraatin merkitys silloin enää palkkarissa, vai onko se niitä himaa mieluummin? Jos niitä hiilareita joutuu nyt tästä kuitenkin pihistelemään, ja sitten kun offilla voi ottaa kaikki
Kyllä. Mättää sitä hiilaria ympäri päivän. Niin se vähän riippuu. Se, tavallaan se on hyödyllistä myös siellä niin kuin palautusjuomassa, mutta jos siinä nyt ottaa vaikka heraproteiinia ja sitten sen jälkeen menee syömään ison kasan perunoita kotiin, niin ei sitä välttämättä tarvii ehkä siinä. Tai se ei ole niin pakollista, mutta se on vähän taas niin kuin tilanne sinonnaista ja riippuu paljon siitä tyypistä, että onko sillä nälkä. Se ehkä, jos sillä on nälkä, niin se syö mieluummin kilon perunoita kuin vetää 150 grammaa maltoa. Mä en ole ottanut vuosiin enää tuota palkkaria ollut. Joo. Vaikka siis niin kuin oli rajoitettua kaloria tai ei, niin mä oon mennyt himaan vaan syömään. Mä oon mättänyt sokeria sinne reeniin ja paina kotiin syömään. Kyllä. Varmistan kyllä, että on syömässä jos koska sokerit tippuu tosi nopeasti. Kyllä. Ja jos ollaan dietillä, niin sitten mites dietillä pitäisi, tässä verensokerien heiluminen on kyllä ärsyttävää. Se on, mä muistan välillä se on tosi 2016, kun mä vedin intrahiilarit ja sitten mulla meni bussimatkalla, mä menin Meijorsilta ruskea suola, niin siinä saattoi silleen niin kuin vähän hitaasti lähti, niin mennä tunti. Ja sitten mä niin kuin välillä menisin luuhistua sinne bussista, kun nousi ulos, niin silleen, että mä mietin, että miten mä selviin kotiin asti. Niin, joo, millä se kuitenkin päivä aikana, jos syödään tasaisesti, niin se pysyy, mutta jos ei pääse, niin se primitiivinen tarve syödä, varsinkin sokeria, ja kun ne droppaa, niin sun tekee mieli tosi huonoa ruokaa tosi kyllä, paljon. Kyllä. Sun ei tee mieli välttämättä suklaata, vaan sun tekee mieli niin kuin lihaa ja sokeria, sekalaista tosi ärsyttävää, niin millä me varmistetaan se, että se verensokeri pysyy, kun sitä hiilaria, jos käytetään 400 grammaakin dietillä, niin pitäisi kuitenkin laskea pitkin päivää, että sä et voi ottaa nyt kaikkia lopun päivän ilmaa. On sekin mahdollista, että se vaikuttaa tosi paljon, että mihin sä niin kuin totutat sun kropan myöskin. Ja kyllä jos se on fiksusti toteutettu, niin sitten esimerkiksi ne muuta tärjet, missä on vähemmän hiilaria, niin niissä voi olla niin kuin reilu määrä kuitua ja rasvaa, mitkä taas niin kuin tasoittaa sitä tosi paljon. Että sitten jos sä vedät niin kuin dietillä aamupalaksi, kaadat 100 grammaa sokeria suoraan, niin se piikkaa aika nopein se verensokeri ja se laskee myös. Niin sen takia, että se on niin kuin taktisesti sijoitettu niin kuin oikein, että siinä jos on tuommoista helposti niin kuin imeytyvää hiilaria, mitä treeniaikana kannattaa nauttia, niin sitä niin kuin samanlaista settiä ei kannata vetää ehkä iltapalaksi tai päivälliseksi, riippuu sitten mihin aikaa treenaa, mutta ne olisi niin kuin mietitty sillä tavalla, että muuten siellä päivän aikana niin se olisi semmoista, että se verensokeri ei heittelisi niin paljon. Kuulostaa vaan hurjalta, että mä teetään treeniajaksi, missä nimenomaan hiilarilla on paljon etuja, niin sinne paljon sitten pihistetään loppupäivä, että mä näen kauhukuvissa sen juuri sen treenin jälkeisen ajan, että sit kun se verensokeri tippuu, niin sä syöt vaikka styroksia, ellei sä kestä 30 minuuttia. Sitten kaikki on hyvin. Että se valtava tarve syödä. Siihen treenin jälkeen sen takia siihen voi just niin kun vaikka kotimatkalle ottaa jonkun heraproteiini ja banaanin, no millä saa sen vähän jatkettua ja sitten pääsee kotiin rauhassa tekemään sen ruoan. Ja sitten se on esimerkiksi kuitupitoisempi ja siinä on rasvaa mukana, että se niin kuin seuraavat 3 tuntia menee, kun on syönyt vatsa ihan täyteen, niin aika helposti. Joo, koska se, jos sen pääsee välttämään sen verensokerin putoamisen, niin kyllä se päivistä tulee paljon helpompaa. Kyllä, ne ei ole kivoja kyllä silloin dietillä. Joo, ja se siinä tuntuu, että kun se kuitenkin ne aivot tai vatsalaukku käskyttää, niin eli tasolla, niin vaikka sulla on pohjaton nälkä hetken aikaa, vaikka syöt. Kyllä. Sä et saa myöskään sitä nautintoista ateriasta, kun sulla on vaan jää nälkä. Kyllä. Jos se pääsee tippuun sen verensokeriin. No, on myös hyvin tärkeitä juttuja, ja noita harva miettii. Mutta ne on tavallaan, kun ei siinä ole kuin treeni, ravitsemus, lepo, mutta jokaisen näiden yksittäisen vaikka pallukan sisällä, niin on niinku satoja tommosia pieniä juttuja, mitä pystyy tekemään ja optimoimaan. Mutta niistä voisi puhua niinku kymmeniä tunteja. Lisää. Mä en tiedä, miten me saadaan nämä niin kuin tärkeimmät pointit tähän. Ei, meidän pitääkin pintaraapas ottaa. No mitäs lihastahan tuppaa aina hyvin, hyvin. Sä sanoit tuossa, niin tässä ei tainnut ekas versiossa se, että diettiä se on semmoinen ajatusmallilta, että säästetään lihasta. Joo, se. Että se lähtökohta olisi sun mielestä huono. Miksi? Siis mietit tai siellä kameran tai kuulokkeen toisessa päässä, niin mieti, jos sulla on puoli vuotta, että sä ajattelet, että
nyt mä vain yritän estää, että mun lihakset ei lähde. Hmm. Sulla on koko ajan ajatus, mä en voi kehittyä. Ja toinen samanlainen ajatus on, että mulla on kevennysviikko tai mikä tahansa. Niin se johtuu siitä, kun sä menet sinne salille ja otat tangosta kiinni, niin kun sä oot ajanut itse semmoiseen ajatusmaailmaan, että mä en voi kehittyä, mä vain ylläpidän. Niin sun joka ikinen toisto ja sarja on todennäköisesti huonompia kuin semmoisella tyypillä, joka tulee sinne salille. Dietilläkin ajatellen, että mä pystyn olemaan parempi kuin edellisellä kerralla. Niin se psykologinen vaikutus siinä, se on todennäköisesti se on aika paljon myös alitajuntaisesti. Sä oot niinku ohjannut itse semmoiseen diettimoodiin, että sä vaan käyt salilla vähän ylläpitämässä lihasta. Niin se on niinku mun mielestä kaikista semmoinen myrkyllisin lähtökohta, että dietti on vain ylläpitoa, koska on myös semmoisia tutkimuksia, missä on saatu lihasmassaa lisää dietin aikana, naturaalina. Ne ei ole kovin suuria määriä. Ja esimerkiksi nyt Jeve Ojala, joka kisasi nyt, niin hän myös laittoi ihan hyvän IG-päivityksen siitä, että kyllä hän pääsi koko dietin ajan tavallaan eteenpäin jossain asioissa siellä. Eli sai lisää volyymia tai jossain lisää painoa. Ja hänelläkin oli ollut selkeästi ajatus siinä, että jollain tapaa siinä dietillä voi mennä eteenpäin. Ja me ollaankin istutettu kaikki meidän urheilijoille sellainen ajatus, että me ollaan ympäri vuoden kehityskaudella. Ja sitten jos miettii vielä fitnessä tai kehorakennusta, niin siinähän on lihasmassahan vain yksi ominaisuus. Sulla on rasvamassa, eli jos saisit mahdollisimman hyvää ominaisuuksilta, sulla olisi paljon lihasmassaa, vähän rasvaa, saisit hyvä esiintyjä. Niin siinä on monta muuta juttua myös, missä voi kehittyä. Mutta myös erityisesti tuon treenin ja lihasmassan osalta, niin mä en ainakaan itse jaksaisi puolta vuotta treenata vaan niin, että mä vaan ylläpidän sitä. Vaan mä kyllä pyrkisin jollain tapaa menemään siinä eteenpäin. Toi on naturaalien tapauksessa hyvä ajatusmalli. Sitten taas tuolla pimeällä puolella, niin kun on offilla, niin sulla ei ole mitään vaihtoehtoa, että sä kasvaisit. Sulla ei käytännössä ole mahdollista. Se on that's it. Kun sä oot tauolla, niin sä et voi kasvaa, niin siinä silti pitäisi suorittaa silloin nimenomaan, että yritetään ylläpitää. Yritetään pitää ne rippeet, mitä väkisinkin lähtee pois. Sillä ei voi mitään, se on fysiologinen fakta. Niin siellä, jos pystyy keskittymään juuri, että voi kantaa sen naturaalitreenimaailmaan, että okei, mä pyrin tekemään nyt jonkun älyttömän ohjelman kyykyssä ja tekemään sen läpi ja kehittymään eri tavalla volyymissa esimerkiksi. Kyllä, tai kehittämällä niin. Tekniikkaa. Kyllä, ja niin. Monellahan on dietin alussa voi nousta, tai se on aika yleistä, että nousee niin kuin painot, koska siinä monesti tulee niin kuin syötyä mahdollisesti paremmin, ja sitten semmoinen fokus tavallaan, että jes, nyt mä meen, niin joillakin se voi vaikuttaa tosi positiivisesti. Ja on itselläkin ollut semmoisia niin kuin ensikertalaisia kisaajia, ketkä on ihan hyvin saanut koko dietin nostettua myös sarjapainoja. Mä en muista, sanoinko mä tässä vai edellisessä leikkauksessa sen, että niin kuin muutama tyyppi on saanut vielä niin kuin viikko ennen kisoja tehtyä kyykkyennätyksen, 13 maksimin. Niin se on ihan mahdollista. Siinä on kyllä kaverit saanut positiivisen kokemuksen dietistä. Voisin kuvitella, että he ei pelkää dieettaamista toi eläkeen. Ei, että se on ihan, varsinkin ekalla kerralla, niin olisi ihan hyvä, että se ei olisi hirveä semmoinen niin. Paskakokemus. Joo, ja semmoinen kunnon kolkata, että tein ikinä enää. Niin kuin, sitten tietenkin kun mennään tuonne kilpailutasolle, niin kuin Nyyssölän Mika soitti mulle joskus kisadietin keskellä aamuyöstä joskus vai mitä. Mikä, jos mä ikinä enää sanon, että mä olen dietinä, niin lyö mua saman tien päähän. Kyllä. Se on yleensä se on aika kamalaa. Kyllä se on siellä loppuvaiheessa, niin se ei ole mitenkään niin kuin nautinnollista. Ja jos joku saa ennätyksen tehtyä lopussa, niin kyllä hänellä on onnellinen tilanne niin kuin jatkossa tietota. Että se on saanut positiivisen, ison, kyllä. Hyvän dietin verran, jossa ennätyksiä vielä paukuttaa, niin voi mikä arvoksilla on siihen seuraaviin dietteihin. Joo, ei tämä välttämättä ole ihan paska. Ruokkii sitä niin kuin motivaatiota ja kyllä. Pystyn. Ja mä pääsen eteenpäin. Suuri osahan kehorakentajistakin kyllä sanoo, että on kiva lähteä dietille. Niin se pitäisi olla, koska silloin, jos sä tykkäät jostain asiasta, niin sä teet sen paremmin. Joo, toki niillä voi olla sekin ongelma, että he joutuu syömään ylenpalttisen paljon, niin se alkaa olemaan raskaan. Kyllä. Siihen voi se Mika sanoa, että hän ei jaksa syödä, että pääsee. Sitten sä tuijotat riisilautasta illalla, että ei piru. Niin toki, että
jos on niin kuin paljon lihasmassaa, niin sitten siellä joutuu syömään paljon myös ruokaa. Ei se ole niin kuin nautinnollista. Oli se, että, niin kuin siellä on puolensa siellä offilla ja puolensa siellä dietillä, että joku siellä on yleensä, kun tekee riittävän korkealla tasolla, niin ei se ole niin kuin kivaa aina. Ja ääripäät on se joka tapauksessa perseestä. No kyllä, kyllä. Jos voisi olla vaan koko ajan siinä niin kuin mukavuusalueella suuntaan tai toiseen, niin kyllähän kaikki olisi siinä, mutta se on vaan pakko, jos sä haluat olla niin kuin parempi kuin muut tai olla parempi kuin sä oot itse aikaisemmin ollut, niin kyllä sun pitää vähän niin kuin mennä, tai välillä paljonkin epämukavuusalueelle. Ja sitten kun tähän natudiettiin mennään, niin kehohan luovuttaa sitä rasvaa alussa vähän helpommin. Ja sitten se alkaa vähän pistää se body fat set pointin alle, kun mennään paljon vähän hankalammaksi. Ja loppujen lopuksi se pitääkin sitä viimeisin keinoin, että se lihasmassa on niin verrattain korkea kuitenkin tavallisen. Mä joskus katsoin semmoinen Sentinel Islandin dokumentin, missä ne kaverit, niin ne oli, olisiko ollut 12-13 rasvoissa. Se oli niin kuin niiden optimaalinen tila. Ne oli semmoisia laihoja, mutta näkyy vähän vatsapalat. Joo. Niin kehohan pyrkii palaamaan siihen kaikin tavoin. Millä sä estät semmoisen, kun kalorikki on vähissä ja reenatakin pitää sekä pystyä ja työtkin ajatella. Miten sä, niin kuin, et sä et ala polttaa sitä lihasta siellä? Se on, siihenkin on taas nämä kaikki asiat vaikuttaa siihen. Mutta just se, niin kuin sanoin, että se niin kuin painonpudotusvauhdin hidastaminen, mitä pienemmäksi se rasvaprosentti menee. Niin pitäisi olla, ottaa joo, huomioon. Joo, eli mitä vähemmän sulla on rasvamassaa, niin sen hitaammin sitä pitäisi polttaa. Jos saat 20 kiloa kisakunnosta, niin sä voit ihan hyvin ottaa prosentin viikossa rasvaa pois. Mutta sitten kun sulla on vaikka 2 kiloa kisapainoja, ne on ne viimeisimmät kilot, niin sitten ei ehkä kannata enää ottaa prosenttia sit painosta, koska silloin lähtee oikeasti jotain muutakin kuin sitä pelkkää rasvaa. Eli se pitäisi vähän niin kuin sen dietin pitäisi tukea sitä ja mennä suhteessa sen rasvamassan määrän kanssa. No miten sitten pystytäänkö sillä reenin muuttamisella varsinkin jo alhaisimmissa rasvoissa ylläpitämään paremmin, kun siinä vaiheessa oletus, että ei me ei välttämättä enää lihasta tauta missään 6% rasvassa lisää kyllä enää. Kyllä se alkaa olla semmoista, että nyt mennään ja ajetaan jo lähelle kisakuntoon, niin nyt pitäisi miettiä vaan rasvan polttamista, niin millä me reeni, jos me lykätään sinne yhtäkkiä painot alas ja pitkää sarjaa, niin onko se optimaalisempaa vai se, että me lykätään oikeasti, pidetään treenipainoa ja korkealla pyritään kurittaa lihasta edelleen mekaanisesti? Toihan on myös aika yleinen tapa, että kun lähdetään dietille, niin tehdään pidempää sarjoja ja pumppaavaa ja mietitään, että se on rasvanpolttotreeniä. Niin sekin on aika varma keino hankkiutua eroon, että sä oot miinuskaloreilla ja muutat semmoiseksi sen treenin, millä ei todellakaan kehitä lihasmassaa kovinkaan hyvin. Niin samaan aikaisesti, kun se rasvaprosentti vähenee tai pienenee ja mahdollisesti energiansaantikin voi pienentyä, niin mä aika usein noudatan semmoista tietynlaista kaavaa, että toisto määrät per sarja ja mahdollisesti myös niinku volyymi niin menee alaspäin. Eli voi olla, että keskimäärin tehdään dietin alussa 12 toiston sarjoja ja dietin lopussa voidaan tehdä vitosia. Eli se mekaanisen kuormituksen määrä pysyisi yllä sen koko dietin ajan, koska kun me tehdään pitkiä sarjoja, se on tosi niin kuin glykolyyttistä, eli siihen tarvitaan hiilaria, niin sitten kun sä oot tosi vähällä energiansaannolla, niin sulla on vähän hiilaria kehossa, niin sä et pysty yksinkertaisesti saamaan sitä suorituskykyä irti, jos sä tekisit 20 toistoa kyykkyä. Mutta sä voit tehdä tosi hyvän sarjan hakissa vaikka kutosen, lähes samalla painolla kuin sä oot tehnyt offilla. Niin se mekaanisen kuormituksen säilyminen on myös tosi tärkeää, että se ei mene semmoiseksi pumppailuksi. Ja se, jos tekee pidempiä sarjoja, tykkää tehdä niitä, niin se ei oikein onnistu, jos sitä hiilaria on vähemmän kuin sitä mahdollisesti tarvitsisi siihen. Niin se on aika usein. Sen takia esimerkiksi niiden ennätysten syntyminen voi olla mahdollista siellä dietin loppupuolella myös, kun se treeni on tavallaan tukee ja se ravitsemus tukee sitä tietyn tyyppistä treenaamista. Pitääkö se sitten myös huomioida noin loukkaantumisriskien nousut, kun rasvaa on vähemmän, nestettä on vähemmän, niin ei, vaikka me kyettäisiin suorittamaan painolla, niin pitäisi kuitenkin kunnioittaa enemmän, kun ei ole niin kuin nivelsjänteisenä semmoista suojaa. Kyllä. Loukkaantumisia tapahtuu usein alhaisimmissa rasvoissa. Joo, ja sitten on vähän väsynyt dietillä niin, ja niin, kaikkea muuta. Niin, ei herpaantuu joo. Niin totta kai ne täytyy huomioida siinä, että ne tekniikat nyt lähtökohtaisesti pitäisi olla kunnossa jo paljon ennen diettiä. Niin, mutta ei sit aina ole. Niin no ei olekaan niin valitettavasti. Että ei käy niin, että justiin että painot nousee ja energiansaanti vähenee ja väsymys nousee. Ja yritetään pitää paino yllä niin, että ei käy mitään feilua. Kyllä. Joku paikka päreiksi sen takia, että
yritin pitää painoja ylhäällä. Kyllä. Kyllä siinä tota, se täytyy olla sitä kuormitusta sopiva määrä. Et jos siellä on vaikka hakissa olisi vitosia, niin sitten jos sulla riittää se fokus kahteen sarjaan ja sitten kolmannesta ei tule mitään, niin siinä täytyy olla niinku hereillä, ettei lähde tekemään oikeasti semmoisia sarjoja, että sä oot niinku kaksinkerroin siellä jossain hokivälissä. Ja sitten totta kai ne liikkeet pitäisi olla semmoisia, että ei ehkä nyt mitään niinku tosi haastavaa, niinku, jos kukaan tekisi tempausta kehorakentaja, mutta niinku mahdollisimman semmoinen niinku, mahdollisesti koneissa, missä se on vaikka suljettu se liikerata, että se ei pysty käsipaino lähtemään jonnekin. Kyllä, joo, suuntaan, niin. Ja jos sinne yrittää tehdä nelosia tai jotain muuta vastaavaa, niin, niin kuin järkevät liikevalinnat ja sitten tosiaan mahdollisesti niin kuin vähän niihin lyhyempiin sarjoihin. Ja hyvällä tekniikalla tietenkin. Joo, tämä oli ihan pakko sen takia sanoa, että siellä ei nyt joku omineenpäinen diettaja yritä pitää enkapainoa. Joo, ja kun ei se tarkoita, että jos tekee lyhyitä sarjoja, että se olisi jotenkin ryskäämistä, vaan ne pitäisi ei, olla niin kauniita ja hyviä toistoja kuin mahdollista. Ja se reenaamisen tarkoitus silloin, kun mennään on korkeampiin kuormiin lyhyemmät sarjat, niin ei ole rasvan poltto, vaan ei. Ihan puhtaasti lihasmassa on ylläpitävä rakentaminen. Me ei olla aerobisesta puhuttu yhtään vielä, mutta mun mielestä lähtökohtaisesti se treenaaminen ei pitäisi olla niinku rasvan polttotavoitteena. Ja sehän ei itse asiassa, jos ei se kuluta, kalorikulutus ei, on aika alhaista. Se on ihan naurettavan niin, pientä. Niin. Sä voit niinku, silleen niinku pienimmissä liikkeissä, kun sä teet 11, niin sulla kuluu about 1 kaloria. Joo. Ja jos teet joku kyykyn tai maastavärin, niin saattaa mennä 2 kaloria. Joo, ja ootko katsonut ikinä sitä, ootko laskenut aktuaalista työaikaa, mitä? Se on pitkässä kreenissä tosi, se on, mitä sä oikeasti teet. Se on pieni. Se on joku 15 minuuttia saattaa olla, mitä sulla on time and attention kuitenkin. Tietenkin voidaan reenisysteemillä vähän lisätä, että voidaan päästä puoleenkin tuntiin, niin kuin, että sulla on oikeasti työtä siinä varsinaisessa. Kyllä se suurin osa ajasta menee siihen istuskeluun. Menee, sehän on ihan niin kuin juomahörppimiseen. Mä en niin kuin laski sitä edes niin kuin energiakulutuksessa, se on niin pientä. Verrattuna siihen, että sä istut kotona tai sä oot salilla, niin se ero siinä on aika pieni siinä. No, enemmän taitaa kulua siitä, kun sä meet sinne salille ja tuut sieltä pois. Kyllä. Juuri näin. Eli sen takia mä en niin kuin missään kohtaa taas miettisi, että sä menet treenaamaan ylläpitämään lihasmassaa ja polttamaan rasvaa, vaan se pitäisi olla, niin kuin, että sä kehityt siellä salilla. Joo, se niin on niin kuin se juttu. Sen takia ihmiset tykkää tehdä tätä, että ne pääsee eteenpäin ja kehittyy. Ja se pitäisi, niin kuin, mun mielestä treenaamisen ei käytännössä pitäisi hirveästi muuttua mihinkään. Se pitäisi olla samat tavoitteet edelleen, että sä menet eteenpäin. Toki se, niin kuin puhuttu, niin se ei aina ole mahdollista, mutta lähtökohtaisesti näin. Eli joo, että treenaaminen pitäisi lähestulkoon aina miettiä, vaan että nyt tehdään lihasta. No kyllä, aina. Et, tota, jos sitä halutaan rasvan polttoon tehdä, niin sitten kiertoharjoittelua ja tunti 2 putkea. Joo, se on ihan niin. Hyppynarua sarjojen joo, välissä. Kyllä, ja joo. Sitten suorituskyky laskee ja lihasta lähtee. Mutta se on mieluummin sitä kulutusta sit niinku hankkii jostain muualta. Joo, eli tota, aerobinen nyt sitten tulee jossakin vaiheessa mukaan kuitenkin. No, kun nyt aina puhutaan dietissä metabolian laskusta, että metaboliaa laskee ja aineenvaihdunta hidastuu mukana, niin ja testosteronitasot tippuu nollaan ja muuta. Mitä mä nyt katson kehoa, noita klassikjätkiä, naturaaleja lavalla, niin ei mun mielestä näytä siltä, että ne olisi niinku ihan onnettomia rääpäleitä. Mm-hmm. Lihasmassa on verrattain merkittävästi enemmän kuin tavallisella ihmisellä ja näyttää olevan niinku energiakin enemmän. Että mukamassa metabolia menisi aivan onnettomaksi ja testot menisi aivan kaikki nollaan ja muuta. Ei se siltä näytä oikeasti. Tarviiko sitä huolia siitä aineenvaihdunnasta ihan hirveästi? Tietyllä tapaa joo ja tietyllä tapaa ei. Kun siis kun puhutaan aina, että aineenvaihdunta menee nolliin, niin sitten kun ruvetaan katsomaan sitä, että minkä takia sun, kun esimerkiksi kisadietillä on tehty sellaisia tutkimuksia, että sä oot kuluttanut kisadietin alussa päiväaikana 3000 kaloria, niin kisadietin lopussa voi olla, että se on puolittunut. Eli sä mieti, sun energian kulutuksesta tippuu 1500 kaloria pois dietin aikana. Niin osa johtuu painon tippumista, osa johtuu adaptaatiosta siihen, että keho pystyy suorittamaan. Joo, ja suurin osa johtuu siitä, että sä liikut vähemmän päivän aikana. Suurin osa. Eli niin. Se, kun puhutaan, että niin kun metabolia kärsii, niin. Eli sun, sehän tarkoittaa sitä, että sun keho, kun sä oot tälleen, niin se kuluttaisi koko ajan vähemmän ja vähemmän energiaa. Me elettäisiin hulvattoman pitkään, jos me kulutettaisiin yhtään mitään. Mm. Se oikeasti se määrä, mitä se voi metabolia laskea, niin puhutaan jostain, se on jossain 15-20% välillä. Eli se ei ole kovin merkittävä määrä, vaan se suurin osa, minkä takia dietti ei jossain vaiheessa etene, johtuu todennäköisesti siitä, että neatti vähenee. Eli se on tämmöinen hieno lyhenne sanasta non-exercise activity thermogenesis. Eli kaikki liikunta
mikä ei ole nukkumista tai treenaamista, niin on neattia. Ja oikeastaan voi sanoa tälleen niin kuin yksinkertaisesti, lähes kokonaan se, minkä takia joutuu dietin aikana syömään vähemmän, johtuu sitä, että se neatti pienenee. Joo, tuossa kulutuskin on niin semmoista, että hyvin tukee sitä, että omat empiiriset havainnot tuosta, että jos mä lähden koiran kanssa lenkille, tunnin lenkille, ja mä katson sitä, ei tämä nyt absoluuttista faktaa anna, mutta kyllä nämä osaa muutoksia. Vähän suuntaan, kyllä. Joo, suuntaan. Tai me heittämme sitä frisbeetä sen tunnin. Se kulutus, se on tupla määrä kulutusta siinä saatana lätyn viskomisessa. Vaikka ei luulisi, toki sä tunnet sen enemmän jaloissa ja muualla, mutta kuitenkin niin kyllä kulutus, niin jos tämmöistä asiaa aletaan dietillä tiputtaa, niin se merkittävästi, ei se ole aineenvarakas tekemis. Ei, se niin. Vaan liikut vähemmän. Ja se on, niin. Joka tulee semmoisista, että sä oot tälleen, katot himmassa telkkaria, sit ei vitsi, tuleepa huono ohjelma. Kaukosäädi on metrin päässä. Sä oot silleen, että en mä jaksa, mä mieluummin katson tätä. Ei tämmöistä asiaa tippaa. Ja sitten, paljon. Kun me ollaan tässä, niin mä heilutan jalkaa täällä, tai naputan sormia, ne kaikki jää pois. Koska sun keho yrittää vähän niin kuin estää sitä, että sä et kuole nälkää. Mutta suurin osa tulee nimenomaan siitä, että sä oot metrolla salille, niin sä saatat kävellä ne rullaportaat ylös. Ja nyt sä vaan oot silleen... Joo. Makaat, nojaat siihen kaiteeseen. No, ja niin kuin kaikki tämmöinen vähenee. Mutta tästä on vaan tätä aineenvaihdunnin hidastumista ja nopeutumista, ja on vaan niin pirusti, että se pitäisi olla vilkas ja bla bla, ja sitä kautta on sitten tullut tämä syömäpäivä tähän diettaamiseen. Ja täysin käsittämätön ajatus, että nostetaan metaboliaa nyt syömällä yksi päivä. Et akuutisti yhdellä päivällä olisi mitään vaikutus, koska vaisversa ollaan päivä syömättä, niin pitäisikö aineenvaihdunta tippua? Ei. Se nousee se aineenvaihdunta sen takia, kun sä liikut sinne päivänä enemmän. Niin, ja sulla on suoli toimii paremmin. Sitten ei pitäisi ajatella dietillä syömispäiviä niin, että dietti toimii paremmin, koska mä söin yhden päivän enemmän kaloreita. Mm. Se miksi se toimii paremmin, kyllä on ihan muuta kuin metabolian nousu. Kyllä siinä vähän tulee siis, kun sä syöt enemmän, niin sun keho kuluttaa siihen ruoan prosessointiin taas kyllä, kaloreita. Joo, niin, kyllä. On termogeenistähän se on, kun syöt, koska tää saa hiilaria yhtäkkiä enemmän, niin hikoilet enemmän, nesteet kiertää enemmän. Ja joo, silloin vaikka, mutta perusaineenvaihduntaan sillä ei ole pidemmällä kaavalla mitään ei vaikutusta. Ei jollain tuollaisella yhden tai kahden päivän jutulla niin. Mitään merkitystä. Jos olisi, niin tässä olisi merkittävästi, jos muuttaa. Hidastan paineenvaihduntaa, koska menen lentokoneeseen ja syön yhden päivän vähemmän. Että ei ole kakkahätä sitten. Kyllä. Eli ei pitäisi miettiä, vaan syömäpäivien pointti ilmeisesti on sitten juurikin tämä rentoutuminen ja no ne on, pikku lomadietistä. Kyllä, kyllä. Arvokasta sikäli. Joo, että kyllä niille on niinku useampiakin syitä ja sitten nykyään aika suosittu tämmöiset diettitauot, että ollaan niinku viikko pois dietiltä. Että syö viikko niinku ylläpitokaloreiden mukaan. Että jos nyt on... diettikalorit on ollut 2500 ja ylläpito olisi 3000, niin sitten mennään viikoksi silleen, että syön 3000 ja saa vähän rennommin syö ja vähän enemmän energiaa ja saadaan niin kuin vähän niin kuin nollattua myös pää. Ja silloin niin kuin pieniä vaikutuksia saattaa olla johonkin hormonitasoihin, mutta ne on aika minimaalisia lopuksi, että ne on aika paljon myös semmoista niin kuin päälle, mielelle niin tärkeitä silloin. Juttuja. Ja tietenkin, jos tämmöinen viikko mennään ohi, niin kuin ohi siitä käytännössä dietistä, niin sallitusti ohitte, niin pitäisi muistaa sit suorittaa vähän helvetisti kovempaa, koska silloin kyllä on paukkujakin vetää. Se nimenomaan se voi taktisesti myös sijoittaa, että jos sulla on joku treenijakso vaikka 8 viikkoa ja se vika on kovin viikko, niin sä voit vetää sen vaikka sinne, niin sä saat siitä treenistä taas kaiken hyödyn irti. Ja mikä voi olla taas hyvä juttu siihen, että sä palaudut niistä, ja sun lihasmassa säilyy tai kehittyy tai mitä se ikinä onkaan sitten, niin niitä voi aika... Niin kuin itsekin olen suunnitellut niitä omalle dietilleni useampia semmoisia viikkoja, että pystyy hyödyntämään sitä, että sitä energiansaantia enemmän. Mites aerobinen sitten? Tämä ikuinen maailman tylsin, tylsin aktiviteetti, joka muuttaa kaiken tylsäksi. Aerobinen rasvanpoltto mielessä muuttaa kaiken tekemisen mun mielestä tylsäksi. Että kävelet, niin on ihan kivaa kävele. Dietti mielessä niin se on vitun tylsä. Jep. Että se muuttaa sitten kävelystä tarkoituksen, eikä niin, että sä oot koiran kanssa lenkillä ja sun on kiva mennä, mä menen sen takia, että mä puhutan kaloreita. Kyllä. Ja... Toi on kans semmonen tosi yksilöllinen juttu, mutta tälleen lähtökohtaisesti, jos ajatellaan mustavalkoisesti, niin mä en ikinä lisäisi kenellekään aerobista, kun aloittaa dieti.
Onko se niin kuin voi yksi niin kuin asessi vastaan, jos tarvii? Tavallaan joo, mutta siinä on se, täytyy muistaa, että aerobinen liikunta, niin se on myös, niin kuin, kyllähän se kuluttaa. Se on rasittava, rasitus sun keholle. Mm. Niin se, että kun moni saattaa olla sitä hiittiä tai jotain muuta tosi raskasta, että sä niin kuin treenaat X määrän tälleen, sä syöt paljon, sit sä vähennät siitä ruoasta iso osan, ja sit sä vielä lisäät liikuntaa. Niin se niin kuin sun palautuminen ja sun rasitus, niin jos se on aikaisemmin ollut tasassa, niin nyt sä syöt vähemmän, palautuminen heikkenee, ja lisäät kuormitusta, sun kuormitus kasvaa. Niin se epäsuhte saattaa, tai jos sä palaudut siitä, niin sit sä olisit ehkä voinut treenata enemmän niin kuin offillakin. No missä vaiheessa aerobissa sitten periaatteessa, niin kuin, koska jos sitä läimästään dietin loppuvaiheelle, niin eihän se tee mitään muuta kuin periaatteessa tiputa vareenitehoja, kun se syö viimeisetkin sokerit sieltä. Kyllä. No lähtökohtaisesti mä kaikille oikeastaan jollain tapaa suosittelen, että ne kävis vaikka pelaa frisbeegolfia lepopäivinä, tai kävis harrastamassa, kävis uimassa, kävis pelaa sulkapalloa, mikä ikinä olisikin semmoinen niin kiva harrastus siihen niin ohelle. Ja sitten sen lisäksi, että niiden arki olisi jossain määrin niin kuin aktiivista. Eli yksi keino, mitä mä käytän, niin, ja monet muutkin käyttää, ne on, että seuraa vaikka offilla, että paljonko niitä tulee askeleet, jos se on 10 000. Sitten kun alkaa dietti, kaikki saa jatkua ihan samalla lailla. Me katsotaan vaan, että esimerkiksi se yleinen aktiivisuus, oli se sitten tämmöisen tai jonkun muun, niin pysyisi samana. Niin kauan kun se pysyy samana, niin siihen ei tarvitse tehdä mitään. Mä en ole oikeastaan ikinä laittanut kellekään niin kuin lisännyt, että hei, nyt menet tekemään tämmöinen lenkki, vaan mä oon silleen, että kato, että se pysyy se aktiivisuus suunnilleen samana. Käy pelaa jotain, käy tekemässä jotain kivaa tai jotain muuta. Että se tavallaan se on semmoinen, että sitä voi lisätä sinne, mutta se on aika nihkeätä lähteä siinä dietin loppuvaiheella johonkin kävelylenkille tai juoksulenkille. Niin, mä en itsekään suostuisi siihen. Mä voisin mennä pelaa frisbeegolfia, mutta se sama jutun mä voisin tehdä niin kuin näin offillakin. Ja kun se dietin lopussa vielä, kun se aktiviteetti sinne ei todellakaan ladata sokeria sille, vaan se tehdään. Se on aivan. Ei se, niin kuin se on tarkoitus on vain ainoastaan polttaa kaloreita. Kyllä. Vain ainoastaan. Kyllä. Ja jos niitä poltetaan ja on reenipäivä vielä, ja kun se nimenomaan pitäisi saada niitä kaloreita sinne reeniin ja sitten poltetaan sitä aerobisella siitä aikaisemmin, voi ei mikä kombo, niin aerobinen on kyllä niin kaksiteräinen miekka. Ei että se niin kuin se tavallaan se, että minkä takia tekeisi aerobista, niin suurimmalla osa se, että ne kuluttaa. Mutta jos sä käveletkin tunni, niin eihän se kuluta yhtään mitään. Se on ihan niin kuin masentava vähän. Se on ihan masentava vähän. Niin mieluummin mä vaikka söisin sen 50 kaloria vähemmän, kun lisäsin aerobista. Koska se kaikki liikunta, mitä sä teet, niin se on jollain tapaa sulle rasittavaa. Ja sitten kun sulla on se rajallinen kyky taas palautua jostain ja vielä huonompi silloin dietillä, niin kaiken sen energian mä säästäisin treeniin, mutta mä yrittäisin ylläpitää, jos mä oon käynyt tälleen kesällä pelaamassa frisbeegolfia 2 kertaa viikossa, niin mä pitäisin sen saman mukana. Koska silloin, jos sun neatti pysyy samana, niin todennäköisesti se tarve vähentää niitä kaloreita ei ole hirveän suuri. Toki sen lisäksi myös, että sun treenivolyymi pysyy hyvänä ja treenitehot hyvänä. Niin minkä takia sun niin pitäisi vähentää niin kaloreita joo, niin sen takia, jos sä liikut vähemmän? Niin kuin mä mietin, just siitä, että aina puhutaan siitä, että aineenvaihdunta hiljenee ja sitä kautta pitäisi mennä. Sanotaan näin, että no sit kun tarpeeksikaan menet, niin kohta sun pitää syödä tuo vaan 1500 niin, kaloria. Niin kohta sä et voisi syödä ollenkaan. Niin, että sun pitää 700 kaloria. Et keho jotenkin mystisesti, kun se on ihan varma, että me syödään 0 karmi kuollaan. Eihän se, jos absoluuttinen on kuolema, absoluuttinen, toinen on väliön järjetön lihominen, niin kyllä, mä niin kuin, ajatuksena se aineenvaihdunnan älytön painottaminen on mun mielestä hölmöä, että joo, se vähän menee kaikki on vaan niin kuin periaatteessa kulutusta, mistä no, se koostuu tämä koko homma. Et kyllähän siinä siis pieni tulee, että jos sä mietit, että sä oot 500 kaloria miinuksella ja sit sä niin kuin laihtuisit 500 kaloria viikossa. Niin jos sä jatkaisit sitä samaa tarpeeksi pitkään, niin jossain vaiheessa sä suojaisit enää jäljellä. Niin. Eli kyllä siellä joku semmoinen adaptaatio tapahtuu tietyssä määrin, se estää sen, että sä et kuole. Mutta ei me nyt mennä niin lähelle kuolemaan siinä, kun me yritetään päästä vaan eroon rasvamassasta. Niin siinä on, voi olla niin kuin 90 kiloa vielä painoa jäljellä, niin sen pitäisi jatkua aika pitkään ennen kuin me kuoltaisiin. Mutta niin kuin sen mun mielestä sitä tuodaan, että aineenvaihdunta hidastuu ja kaikkea muuta, kun pitäisi keskittyä siihen, että se arki pysyisi aktiivisena, treenitehot hyvänä. Ja se olisi semmoinen se dietti, että sä et ole
aivan kuollut koko ajan. Sen takia se on tärkeää, että sä et ole niinku liikaa miinuksilla, koska sit sä vaan makaat, ja sit sä joudut vähentää kaloreita entisestään, koska sä vaan makaat, et sä kuluta mitään. Niin justiin, tässä on niinku tosi... Toivon, että moni siellä katsoin saisi tästä kiinni tästä kulutuksen ja yleisen aktiviteetin positiivista hyödystä, mitä sillä on valtavasti ihan kaikkeen. Ei tarkoita, että dietiä no, ei, nimenomaan. Tämä on se tosi hyvä pointti. Et, niin. Se, että sä käyt vaikka pelaa frisbeegolfia ja tätä muuta, niin se, että sun peruskunto kasvaa, sä oot aktiivinen, niin se on hyvä juttu sun terveydelle ja niin, myös silleen, että sä treenaat. Se on niin kuin, luo paljon paremmin pohjan sinne lihaksiin, koska siellä on niin kuin mitokondriot kiittää oikein kaikesta frisbeegolfista ja siellä on paljon parempi niin kuin kasvuympäristö myös sille lihasmassalle. Ja mitä enemmän ikää tulee, niin ihmiset tuppaa aineenvaihdunta muka hiljenee, ei vaan ne kävelee vähemmän, kyllä. Ne liikkuu vähemmän. Kyllä. Eli helpottaisi monen diettajankin varmasti. En nyt puhu kaikkien puolesta, mutta kovin paljon on tästä aineenvaihdunnasta vuosien aikana kuullut, miten pitäisi vaalia sitä ja ei ymmärretä, että kyse on vaan kulutuksesta ja ravinnon saa, energian saannista. Ei se nyt, kyllähän tietenkin aineenvaihdunta vähän vaikuttaa, että voidaan se huomata niin kuin kilpirauhasongelmaisilla tosi vilkas. Joo, se on, joo siis voi niin, olla, jos on sairaus, niin se on sitten niin, että puhutaan terveestä. Joo, sen pitää valtavasti heittää sen aineenvaihdon ja kumpaankin suuntaan. Vähän niin kuin testotasoissa, että pitää olla valtavasti yli tai vitusti ali, että sillä on merkitystä käytännössä mihinkään lihaskasvuun, niin toki on tosi äärettömän vilkas aineenvaihdunta, on tosi ikävä. Se siis terveellä ihmisellä ei oikeasti ole semmoista. Sekin on semmoinen hassu kuvitelma. Se johtuu sitten neatista. Kun tiedätkö, ihmiset sanoo, että mä oon tämmöinen niin kuin läpipaska. Niin, mitä mä vaan syön. Niin justin. Mutta niillä se kaikki neatti vaan kasvaa. Siitä on semmoinen kuin James Krieger on tutkinut sitä tosi paljon. Just tuota painohallintaa ja body fat set pointtia ja kaikkea muuta. Niin oikeasti niiden aineenvaihdunnassa ei ole mitään eroa, ellei ole sitten joku niin kilpirauhashäiriö. Niin. Mutta niin normaaleilla ihmisillä, ketkä voi syö mitä vaan ja ne ei lihoa, niin niiden neatti on vaan niin korkea. Katoppa seuraavan kerran, kun sä mietit, että joku on laiha ja semmoinen niin on sanonut, että se on läpipaska, niin todennäköisesti se olisi tämän koko jakson, kun se on istunut tässä, niin se vispaa sen jalkaa. Sen normaali kulutus tunnin sisällä versus sä istut aika paikallas, niin siellä voi olla 100 kaloria enemmän, koska se vispaa sitä jalkaa, niin totta kai se voi syödä enemmän. Joo, ja näit on tämmöinen sanonta, että voi syödä hevosen eikä lihoa. Niin, tai, kyllä. Mutta kyllä kaikki liho, jos ne syö riittävästi. Kyllä, joo. Ja se söi sen hevosen eikä lihon, mutta mitä se söi loppupäivänä? Ei syönyt kuin sen hevosen. Kyllä. Muut on syönyt tasaisesti koko päivän, niin vaan syönyt sitä hevosta kuin mällinä. Kyllä. Eli tosiaankin uskon, että tosi montaa auttaa päivien kulutusajattelussa, että kulutus diettaat ja et diettaa, whatever, niin sulla pitäisi olla aktiviteetti korkea. Kyllä. Ihan vaan kaiken hyvän takia. Kyllä, jos sä oot niinku raskaan sadan kehorakentajakin, niin sä pidät verenpaineet ja sokerit kunnossa, kun sä teet aerobista. Niin. Ihan kaikki viittaa siihen, että kannattaa olla niinku elää semmoista kohtuullisen aktiivista elämää. Perus semmoinen, eikä pitäisi väheksyä mitään pieniäkään semmoisia, että mäpäs kävelen mieluummin kuin hyppää rullalaudan selkään tai muuta. Toki se on kiva hyppää rullalaudan selkään, se on positiivinen juttu muuten. Kyllä. Että ihmiset ymmärtäisi diettaamista, että ennemmin kuin mietitään aineenvaihduntaa, tältä kantilta pitäisi miettiä ihan puhtaasti sitä aerobista jo sitten, että tällä kulutetaan enemmän vaan. Kyllä. Kulutuksen kautta miettiä asiaa, eikä minkään metabolian kautta. Ei, ja sitten se, että ihan niinku ylipäätään sen niinku terveyden kannalta, että jos sulla on hyviä tapoja jo, että sä kävelet kauppaan ja niin kun kävelet paikkoihin ja elät sille aktiivisesti, käyt välillä pelaa kavereen kanssa sulkapalloa, niin sitten kun sä ylläpidät niitä samoja juttuja. Niin mulla on yksi hyvä esimerkki, toi Eemi, joka voitti 2018 CBB:ssä Suomen mestaruuden, niin Eemin dietin aloituskalorit viikkokeskiarvolta oli 100 kaloria enemmän kuin dietin lopussa. Se on aika pieni. Aika pieni ero. Se on semmoinen ihminen, että joka päivä se kävelee tiettyä paikkaa töihin, sitten se tulee samaa reittiä salille ja kävelee kotiin. Se pysyy dietin alusta loppuun tismalleen samalla. Käytännössä se käveli yhtä monta askelta koko sen dietin ajan. Se ei muuttunut kertaakaan, koska se on niin semmoinen, tohtori on sen lempinimi, niin se oli niin tarkka se sen päivärutiini, mitä se on tehnyt jo monta vuotta. Kun se ei muuttunut sen koko dietin aikana yhtään. Eli jos me mennään miinukselle
ja pidetään sama kulutus, niin periaatteessa meidän pitäisi laihtua. Mm, siinä ei ihan hirveätä eroa todennäköisesti tule. Niin. Totta kai siinä on yksilökohtaisesti joillakin, niin kuin, yksi hyvä esimerkki on, että sykehän voi laskea. Niin kuin yhdellä, yksi sellainen niin kuin naturaali kehorakentaja miehellä, niin sen normisyke oli jo 60, vähän yli, eli hyvä, semmoinen hyvä kuntoisen syke. Kisaliiten lopussa oli 28. Mitä helvettiä. Ja sen huomaa jo, niin kuin, se käy ihan oikeastaan lähes kaikilla munkin valmennettavilla, mutta on taas joitain semmoisia tyyppejä, joilla se sykekään ei laske. Eli ne on ehkä vähän niin kuin lahjakkaampia siihen hommaan, mutta munkin syke se oli jossain reilussa 30 dietin lopulla. Eli kyllä se niin kuin keho... Niin leposyke. Niin leposyke. Niin joo, joo. Sen kyllä... pitää nousta tosiaan suorituksen aikana muuten pyörä. Kyllä, mutta sekin, että miten... Mä tein jossain määrin kokeilin silleen, että miten se syke käyttäytyy siinä dietin aikana. Niin kuin mä kävelin juoksumatolla, jos normisti nousi aika helposti 140, niin mä joudun melkein juosta dietillä, että se nousi 140. Eli kyllä se niin kuin, tietynlaisia adaptaatioita tapahtuu, mutta niille annetaan ehkä vähän liikaa painoarvoa. Se on se niin kuin, tärkein pointti. Joo. Ei, ikäkin vaikuttaa sykkeeseen merkittävästi. Mä oon useamman merkittävästi nuoremman kanssa nyt tehnyt samoja asioita, esimerkiksi sulkapalloa ja katsottu sykkeitä, niin mulla on merkittävästi alemmat sykkeet. Kyllä. Se ei tarkoita välttämättä, että mä oon paremmassa kunnossa, vaan ikä hidastaa mun kaikkea, mun toimintaa. Joo, ja varsinkin just se maksimisyke tulee niinku alas iän myötä. Siihen on ihan kaava olemassa, miten se keskimäärin menee. Toki siinäkin on taas yksilöllisiä eroja, mutta keskimäärin se on aika kyllä selkeä. Ja se myös tarkoittaa, että iäkkäämpää on hyvin vaikea suorittaa vitun kovaa, mikä tarvii korkeata sykettä, koska vertahan sykehän se pomppaa siis verta lihaksiin. Kyllä, kyllä se suorituskyky sitäkin suorituskyky kautta. Tippuu, joo. Eli jos syke ei nouse, niin eräskin tuttu niin vetää pettasalpaa ja sen takia, että se on pakko. Joo. Niin se pyörtyy ja se tekee kova jalkasarja, koska sillä ei riitä pumppu pumppaamaan verta. Niin on sikäli merkitys sykkeelläkin vähän tähän toteuttamiseen ja heilumiseen. Ja mä oon tuossa tuon diettaimesta ylipäätänsä niin kuin yhtä erittäin motivoitunutta, erittäin lihavaa laihdut. Lähdin hänen auttamaan häntä. Marraskuussa 167, viimeisin 123, viime marraskuusta. Yksinkertaisesti vaan ruokavalio, that's it. Älä muuta mitään. Älä tee mitään muutosta. Antanut kaksi syömäpäivää sille puolesta vuodesta. Joulu, syö mitä huvittaa. Ja se toinen, että syö nyt niin motivoitunut, että 124 kilon kohdalla sanoi. Mä sanoin, että sun pitäisi syödä ihan vaan nyt sen takia, että kun se kerran tippuu koko aika samaa vauhtia, niin syö nyt saatana. Yksi päivä sanoi, että ei hän halua vielä, hän syö. Tavoite on 110 mennä ja mä olisin luullut, että olisi yksinkertainen diettaaminen olisi vaikeampaa. Niin kuin, siis, mutta ei, se on tippunut sieltä 6-7 koko ajan se paino alemmas alemmas. Ja silloin X-iä kadonnut vaatteesta hirveä tavalla. Ja 110 oli tavoite, että se on marraskuusta seuraavan vuoden joulukuun jouluaattona 110 kiloa. Ja se menee ennen sitä rikki. Eikä se ole yhtä askelta ottanut enempää. Se on syönyt vaan vähemmän. Kyllä. Ja se on toiminut näin käsittämättömän hyvin. Ei se todennäköisesti sen monimutkaisempaa tarvitse olla. Niin, tästä mä ajattelinkin tätä diettaamisen podcastia, että jos tämä näin simppeliä on, että syöt vähemmän, kulutat saman verran, vittu se tippuu se paino tietyn aikaa, mutta näköjään helvetin kauan. Kyllä, varsinkin jos sitä rasvamassa on niin, sen vittu, verran paljon, niin luovuttaa rasvaa. Niinku, Miksi se niinku loppuisi, jos saat miinuskaloreilla? Niin, että pitäisi yhtäkkiä nyt jostakin mystisesti. Toki aineenvaihdannassa, jos mennään lääkepuolelle, niin tyroajan käyttäminen tekee villejä asioita ihmisen kilpirauhaselle ja aineenvaihdannalle ja sille, kuinka paljon hiilaria kuluttaa kehoja. Tämmöistä, että toki aineenvaihdannasta puhutaan, jos mennään sinne niin kuin lääkkeessä, mennään suprafysiologisiin tasoihin, niin silloin merkitystä on. Se on aina eri juttu, joo. Mutta muuten niin naturaalidiettaan ei pitäisi hirveästi miettiä tämmöisiä. Ei, keskittyy siihen, että jaksaa treenata kovaa ja nukkuu hyvin ja syö terveellisesti ja monipuolisesti, niin siinä on aika hyvä semmoinen peruskaava. Ja
mitä se vaatii sun mielestä semmoinen tosi kireeksi vetäminen eniten? Mitä ominaisuutta? Semmoista niin kuin pitkäjänteisyyttä ja malttia. Eli ei kovapäisyyttä, vaan pitkäjänteisyyttä. Kyllä se tietyllä tavalla semmoista kovapäisyyttäkin vaatii, mutta siinä pitäisi olla aina semmoinen maltti mukana. Semmoinen, että sä jaksat olla vaikka 30 viikkoa dietillä ja tehdä tarkasti ja fiksusti koko ajan asioita. Tarvitseeko malttia myös siltä osin, että vittu se ei pudonnut viikkoa? Tarvii, todellakin niin, tarvii. No, nyt olla, kyllä. Se, niin kuin viikko, se on viikko vaan, se on seitsemän päivää. Se voi olla semmoista, se voi olla jopa ylöspäin. Kyllä se nettovaikutus pitäisi olla alaspäin, mutta se todennäköisesti voi tehdä kyllä. Välillä. Mutta sitä pitää just sen takia katsoa vähän niin kuin kauempaa silleen, että okei, että jos sä katsot tässä, niin se viiva menee näin, mutta sitten just kauempaa, niin se on vain yksi viiva ja sitten se jatkuu taas alaspäin. Joo, ja kaikille siinä suosituksena ja tämmöisen yleisen, mikä tämä net? Neat. Neatti. Niin tarkkailuun, niin kaikki nämä meidän nykyään tekniikat ovat kyllä erittäin mieltä avartavia, koska näkee hyvin paljon unien, oikein näkee aika inhorealistisesti unien. Vittu, nukuks mä noin vähän? Oli ensimmäinen keskimäärin 5 tuntia. Et ei ole riittävää keharakennusta. Se ei ole ihan riittävä, joo. Joo. Ja sitten nämä askelmäärien tsekkaamista, kun ne antaa, tai Applen kellokin 3 kuukauden jälkeen alkaa antaa susta niin kuin, joo, semmoista niin kuin periodi isompaa dataa sulle, isoita ajoita, niin kuin syklidataa, niin näki kyllä hyvin, niin kuin, miten versus se ja joo, se mun mielestä on tärkeää, että ei niin kuin liikaa tuijota niitä lukuja, vaan tuijottaa mieluummin niitä, että miten ne muuttuu. Joo. Että jos tämä näyttää tämä kello, että 3000 kaloria mä kulutan ja mä syön 2800, niin eikö mun pitäisi laihtua. Niin älkää niin kuin siihen vaan, katsokaa siihen, että se, näitä on myös tutkittu, että miten paljon ne näyttää niin kuin hutinoita, ja ne voi olla aika isoikin ne määrät, mutta sen se kertoo, vähän niin kuin joku inbodykin, että onko se muuttunut, tai muuttuuko se. Niin se on se juttu, että ne voi siinä olla niin kuin apuna, että jos sä nyt katsot, että se on 5 tuntia, se on ihan sama vaikka se on 7, niin jos sä katsot, että se kasvaa, niin se on hyvä juttu. Niin, ja tosiaankin pitkän ajan tähtäimeen semmoisia niitä, miten nyt nimessä, että ne alkaa antamaan 3 kuukauden jälkeen? Muista termi, minkä sanoi Apple. Siitä alkaa tulee niin kuin sitä trendi on arvokasta. Joo, nimenomaan. Tuosta kellon sä et näe siitä mitään. Se absoluuttinen lukema, niin sille ei käytännössä ole merkitystä. Joo. Vaan se trendi, mihin suuntaan se menee. Kyllä, niin olen itse huomannut, että olipahan mainio ostos, koska olen nähnyt mielenkiintoisia asioita kaikesta. Esimerkiksi kulutusmittari, mikä tuossa on, niin eihän se absoluuttisesti kerro mulle mitään, mutta kylläpä se on huidellut tuplaa, kun on lättyä heitä. Niin, kyllä. Ja käsittämättömästi jostakin se sen kulutuksen nostaa. Ei se voi tietää, että heitäks me kiveä vai frisbeetä vai mitä vittu mä teen. Niin ihan mielenkiintoista on nähnyt toi kulutuksen lisääntyminen askelmäärien. Huomannut se, että miksi jalat on väsynyt, no okei. Okay, no. Sä oot kävellyt 20 kilsaa. Joo, tässä on ihan selkeä syy. Ja sitten kun vertaisin sitä Japanin reissujen askelmääriin, niin mä oon korkeammalla nyt, mutta kuitenkin selkeästi samalla tasolla, että ollaan vitusti korkeammalla. Mulla oli silloin sama ongelma, että ihan helvetin väsyneet nesteiset jalat. Niin siitä nyt on saanut päätellä kaiken, että mä vaan vitu kävelen. Siksi mä oon väsyneempi. Kyllä. Että se on nimenomaan just niinku, en niinku dietillä välttämättä tarvi asettaa, että nyt täytyy toi tapahtua, vaan katsoa, että se trendi ei menisi esimerkiksi sen aktiivisuuden osalta alaspäin. Koska jos se menee, niin sen taas tietää, että no nyt ehkä sitten täytyy syö vähemmän, koska aktiivisuus on alaspäin. Joo, että ei odota sitä bling, kyllä. Activity ring closed. Se on vähän hauska, joillekin mä oon joskus asettanut, että hei 10 000 askelta päivässä, että se pysyy se aktiivisuus, niin sitten ne on jossain rappukäytävässä kävelee ympyrää. Niin sitten se menee niinku hutia kovaa. Se, että jos se on 9500, niin ei sillä ole mitään väliä. se ei saa olla itse tarkoitus. Ei, se on vaan semmoinen apu, vähän niin kuin se vaaka, että se niinku kato, ei vittu tänään paskapäivä, koska mä painoin enemmän kuin eilen, vaan se on niinku, se just se trendi. Ja se on niinku apuväline siinä. Silloin niinku se on hyödyllinen apuväline, jos sen osaa pitää semmoisen. Mutta moniko tunnustaa menemänsä vaalle mahdollisimman oikeaan aikaan manipuloidakseen itselleen tuloksen. Onko se haluatko olla korkeampi, niin mennään illalla haluatko aamulla. Että käydään aika kusella ja yritetään paskantaa mahdollisimman paljon. Ei ole mitään. Käydään nyt vielä äkkiä kaupassa aamupalla hakemaan. Sitten mennään, että ai, on alempi kuin. Kyllä, sitä voi manipuloida. Se on vähän niin kuin itsensä huijaamista. Sitähän että, se on, joo.
Mäkin leikkasin hiukset, että mä sain alemman vaakalukun. Mutta jos joka aamu teet saman, että yrität saada sen alemmaksi. Ei sillä ole mitään merkitystä sitten, enää sen yhden kerran jälkeen. Jos olet manipuolinut kaikki painotippuolemista, niin et sä sit voi enää leikata sun kättä pois tai jotain. Tai voit, mutta. Ja jos dietin lopussa sulla on alinpaino tapahtunut sillä, että sä oot jopa niin kuin kuorinut ihosi ennestä, niin vittu, tee sillä lailla jatkossakin sitten. Niin. Et virhemarginaali sun painos alkaa olemaan niin minimissä jo, koska sä teet kaikkesi tehdäkseen alimman painon. Ja sitten kun se pointti ei ole tehdä sitä alinta painoa, vaan polttaa sitä rasvaa. Se vaan kertoo sen, että paljon sun paino nyt sattuu olemaan sillä hetkellä, kun se meet siellä vaan. Totta kai se kannattaa niinku vakioida, mutta sitten, että se menee tuommoiseen äärimmäisyyksiin, se on vähän niin kuin silleen, ei se ole vaarallista, mutta se on täysin niin kuin turhaa. Mutta siihen ihminen vaan ajautuu helposti. Mutta diettaaminen tässä. Vähän näitä asioita on pähkälleen varmaan ymmärtänyt, mutta varmaan monelle tulee paljon tästä positiivista ajatusta siitä, että ei tämä niin periaatteessa niin hirveän vaikeaa ole, eikä pitäisikään olla, vaan enemmän tarvitsisi sitä päätä ja motivaatiota. Ja ihan niin kuin perusjärkeä siihen, että ei se ole mikään avaruustiedettä, vaan ihan niin kuin maalaisjärjellä pärjää tosi pitkälle. Ja sali on siitä hienoa, toi treenaaminen, että ei tarvitse sitä periaatteessa suoritusaikana järkeä. Ei tarvitse mitään muuta suorittaa vitun kovaa, se sarja, mikä sulla on tarkoitus. Kyllä, ja joka kerta teet vähän paremmin kuin edellisellä kerralla. Se on niinku helppo homma. Tämä muu on vähän vaikeampaa, kun lisätään siihen diettaaminen ja tämmöinen. Kyllä niinku itse treenaaminen on oikeasti, se, jos sitä tykkää, niin se tietysti vaan, se myös antaa palkinnon jokaisen sarjan jälkeen, että teinpä hyvin. Kyllä. Vittu isommalla painollakin vielä. Kyllä. Ja näkisi kaikki, miten vitun rauhassa mä tein tätä painolla. Niin se on palkitsevaa. Diettaaminen on palkitsevaa vähän hitaammalla. Se vaatii myös just sitä malttia, että ne muutokset ei tapahdu. Tai tapahtuu niitä ihan viikoittain, mutta ne ei ole niin suuria, koska kumminkin näet itsesi joka päivä ja näin. Sitten kun on mennyt 2 kuukautta, niin sitten se voi ollakin silleen, että okei, nyt on aika hyvää duunia tehty. Käy 2 viikon välin äidille näyttämässä, niin on, että laihtunut taas. Kyllä. Ja kun mä kävin taas mutsiani katsomassa, niin harvoin näen, niin mitenkin joku siellä viimeksi painoi 2-3 kiloa, no siitä on aika. No aika harvoin käyt sitten. Joo, sen muutoksen näkee varmaan itsekin. Tämä oli tämmöinen, 100 tuntia 3 minuuttia. Tällä kertaa, pidempi kuin viimeksi. Mutta oikeasti me hepätettiin 1:30. Kiitoksia Juho tästä. Kiitos. Otatko sä nyt valmennettavia vai onko se edelleen täynnä? On edelleen. Edelleen täynnä? On. No, on edelleen täynnä, mutta. No kuitenkin voittajan kysyä aina. Koitetaan keksiä jotain. Sun pitää ottaa sun tiimiin joku valmentaja sitten. Niin, älkää siis kyselkö, mutta seuratkaa Juhoa kuitenkin. Kyllä. Siitä löytyy siitä alhaalta Instagramit ja muut. Snapissa et olekaan. En ole kyllä jaksanut sitä päivitellä monen vuoteen. Pistä ihmeessä, siellä tavoittaa vielä enemmän. Katsotaan, jos riittää motivaatiota siihen. Joo, no nyt sä kuitenkin diettaat, että olet menossa kisoihin ensi vuonna. Niin. Kyllä. Siitä ei vielä puhuttukaan. Juho on menossa kisoihin. Vähän yli vuoden päästä. Mikä se oli? Klassik. Classic Physique. Classic Physique, Chris Bumstead. Kyllä, pitää kasvattaa samanlaiset hiukset vielä, jos ne kasvaa. Joo, niin sulla on viikset jo. Joo, viikset on jo. Nehän sanoi Chris Bumsteadista, että se sai viiksistä +2 charm ja voitti sen takia. Perkki tuli viiksistä, niin se voitti pisteellä sen aikaisemmin. Joo. Oliko Ferguson vai kenellä se hävisi? Anslöylle hävisi. Joo, niin voitti, hävisi pisteellä ja kasvatti viikset, niin sai +2 charmin. Niin se, ja se aikoo kai pitää nyt sitten se puolustaessaakin nyt. Kyllähän monta kertaa, eikö sä voittanut 2 kertaa sen nyt? Niin se puolusti viiksiä, niin. Joo. Ja tänä vuonna taas, että kiva nähdä nyt. Mutta siihen siis sä menet ensi vuonna. Joo. Ja sitten mä haluaisin luvata, että Juho nähdään joskus vielä kehorakennuksessa, mutta, mutta se, siihen menee vielä vuosi, jos se näkyy, mutta tuosta miehestä se on aika näyttävän kyllä, että täytyy sanoa, että siitä voisi tulla aika kookas kehorakentaja. Katsotaan kuinka. Joo, susta tulisi kyllä jättiläinen, että semmoinen hyvä raskasarjalainen. Niin. Sulla kuitenkin kerää lihasta tullaan niin suhteellisen hyvin, niin ehkä joskus 10 vuoden päästä niin
Me pidetään podcastia ja muistetaan tätä päivää. Kyllä. Mä sanoit, mikä mulla on, nyt mä oon 130 kiloa. Miksi yllytit? Tää on ihan hirveätä tää pohjaus. Niin. Kyllä, se on varmasti. Vähän vaan pahempi olo. Joo. Etkä mahdu ihan näin tässä sit olemaan. Pitää vähän tehdä tilaa, kun sä oot, kun Juho on sitten. Hei, kiitoksia. Kiitos.